No niin. Nyt mä ajattelin tehdä kanapinaattipyörkeitä. Mulla on tässä kanan jauhelihaa 400 grammaa. Tää on erittäin vähän rasvaista, 5%. Sitten mulla on tässä eilen otettu pakasteesta sulamaan niin tämmönen kokonainen pakastepinaattipussi, jossa on 150 grammaa. Eli tämä kokonaan tulee sitten tähän pulliin. Ja sitten siihen tulee tietenkin 1 sipuli, 3 valkosipulin kynttä, vähän sitruunan kuorta, paprikaa, jauhetta, vähän valkopippuria, suolaa, 1 kananmuna tulee siihen. Ja sitten laitetaan siihen juustoraastetta. Tätä ei ole välttämättä pakko laittaa, mutta mä tykkään laittaa. Tää on niin vähän rasvasta, että voi tosiaan, jos et halua käyttää mitään lisää rasvaa tähän näin, niin voi. Mutta taas se tulee niin hyvää, niin mä laitan nyt sitten desin verran juustoraastetta, emmentaalijuustoraastetta. Parmesankin kävisi tosi hyvin, mutta sehän on niin kallista, että ei sitä raski ostaa. Ja korppujauhaa. Ja nautitaan sitten tämmöisen karri-kermaviilikastikkeen kanssa, joka mulla on tässä valmiina. Ja tämä valmistusvideo tulee myös siis tähän videon loppupuolelle sitten. Tai tuohon alkuun. Mä nyt katson, miten mä editoin tänne, että miten mä laitan sen. Mutta tää varmaan tulee tähän tietenkin tähän videoon tulee tämä karri-kermaviilikastikkeen valmistus. Mä laitan tän nyt takaisin jääkaappiin. Mä oon sen tehnyt jo tänä aamuna valmiiksi maustumaan. Eli nyt lähdetään tekemään. Mä oon just ottanut tän jääkaapista. Eli nyt aletaan tekemään tätä massaa. Pinateista pitää valuttaa vedet pois. Murskata sipulit. Ja ne laitetaan ilman kypsentämistä ihan raakana silppuna tähän jauhelihamassaan. Helppo homma. Aletaanpas tekemään. Tässä on tosiaan paloina näitä pinaatteja. Mä oon käyttänyt paljon myös sillä, että mä oon ottanut aina sieltä pakasteesta vaan sitten näitä pinaatteja paloina johonkin, esimerkiksi lettuihin. Mutta nyt sitten niin tähän laitetaan tähän 400 grammaa niin kokonaan tämä pussillinen pakastepinaatteja, joka on nyt sulatettu. Ja pitää valuttaa toi neste sieltä pois. Laitetaanpa se tänne. On kyllä tuhtia tavaraa. Näin. Sitten vähän painellaan tästä, että lähtee nuo enimmät nesteet pois. Ei sitä kauhean tarkkaan tarvii ottaa. Ja lisätään se sitten tänne kananjauhelihan joukkoon. Noin. Se on siellä. Siellä on nyt sitten pinaatti. Hyvä.
Sitten mä laitan tässä vaiheessa tänne tämän kananmunan, mutta mä laitan sen lasin kautta varulta, ettei mene hyvää ruokahukkaa. Näistähän ei aina tiedä. Tässä on kyllä päiväys vasta viikon päästä, mutta laitetaan yksi kananmuna tänne jo valmiiksi. Noin, hyvä. Sitten raastetaan vähän tänne tätä sitruunan kuorta. Tää on hyvin pesty tämä sitruunani. Mä nyt laitan tämmöisellä. Mulla on tämmönen ihana minilaite. Niin ai, että kun tulee heti ihana tuoksu. Tää on iso sitruuna, niin 1/3 tästä sitruunasta ainakin nyt. Näin. Siellä on nyt sitruunankuorta, semmonen teelusikallisen verran, oisko? Hyvä. Sitten laitetaan sinne tätä juustoa. Tämä on 0,5 desin mitta. Mulla on tässä tämmöistä emmentaalijuustoraastetta. Niin mä laitan desin tätä emmentaalijuustoraastetta tänne. Sitten laitetaan 0,5 desiä korppujauhoja. Puoli desiä korppujauhoja. Hyvä. Sitten laitetaan suolaa. Yksi teelusikallinen. Se riittää tähän määrään. Sitten laitetaan vähän valkopippuria. Ja tällainen vaan tästä. Pikkunen hyppysellinen. Ja sitten laitetaan paprikajauhetta. Puoli teelusikallista. Näin. Eli tässä nyt on 3 valkosipulin kynttä. Ja laitetaan ihan tällainen tänne. Ja mähän paistan nämä siis nyt uunissa. Uunissa paistetaan. Näin. Siellä on nyt kaikki tarvittavat ainekset. Sitten mä laitan tämmöisen kertakäyttöhanskan käteen ja puristelen tämän taikinan massan yhteen. Ja mä otin äsken tämän jääkaapista vasta tämän jauhelihan tai kananjauhelihan. Niin tämä saa jäädä nyt tähän
15 minuutiksi tai 10 minuutiksi maustumaan. Ja jonka jälkeen mä pyörittelen pellille tästä noita pyörköitä. Antaa se jäädä tähän vähäksi aikaa. Mä laitan vähän korppujauhoja tähän lisää. Oli se puoli desiä, niin laitetaan vielä, eli 0,75 desiä tuli korppujauhoja. Tätähän nyt ei tätä massaa sitten kannata ruveta maistelemaan, mutta mä lisäsin sinne sen yhden teelusikallisen suolaa, niin mä lisään siihen vielä puoli teelusikallista, niin mun ei tarvitse ruveta maistelemaan. Eli 1,5 desiä, 1,5, eli 1,5 teelusikallista tuli suolaa tähän, ja mä käytän siis merisuolaa. Näin. Annetaan vähän aikaa olla tässä näin ja sitten pyöritellään pellillä pyöryköitä. No niin. Nyt nämä on olleet tässä huoneen lämmössä ne 15 minuuttia nyt, kun mä rupesin maustamaan tätä jauhelihaa, niin mä nostin sen suoraan jääkaapista. Ja tässä paketissakin luki, että suositellaan ennen paistoa, että on huoneen lämmössä 30 minuuttia ennen kuin laitetaan uuniin. Ja nyt kun mä tästä pyörittelen sitten nämä tuohon pellille, niin siinähän menee sopivasti aikaa. Mulla on nyt uuni päällä 200 asteessa. Ja täällä on tämä taikina. Ja tää on tosi hyvin tässä näin, niin kohmettunut tai siis jähmettynyt. Että siitä on tullut, se on hyvin toi korppujauho sinne jo turvonnut. Ja mä nyt kokeilen ensin, että jos mä tämmöisellä jäätelö kauhalla otan tästä semmoisia kivan kokoisia pyöryköitä. Että minkä kokoisia sitä tekisi. Onko nuo vähän liian? Nuo taitaa olla vähän liian isoja. No. Eli hanskat kädessä ja laitetaan sitten pellille. Ja tässä oli 400 grammaa tätä jauhelihaa. Kanajauhelihaa nimenomaan. Ja nämä on hyviä. Mä taidan vaihtaa toisenlaisen. Mä otan ihan ruokalusikan tähän. Ruokalusikalla. Ja tosiaan välillä, jos haluaa, niin voi kastella käsiä niin kuin pikkusen vedellä.
minä jatkan nyt tätä pyörittelemistä tässä ja katsotaan kuinka monta tulee. Nehän ei hirveästi leviä sillä pellillä, että mä voin sitä tiivistää. No niin, eli 19 pullaa tuli. Eli 19. Sitten otetaan hanskat pois ja roskikseen. Todella ihania. Tuo juusto sopii näihin muuten oikein hyvin näihin pyörköihin. Ja mä aion keittää näiden kanssa niin riisiä vähäsen. Ja sitten mulla on se karri kermaviilikastike. Tämä täällä jääkaapissa. Jonka ohjeen mä nyt laitan tähän nyt sitten tämän karrikermaviilikastikkeen, kun nämä menee uuniin. Tätä kannattaa tehdä hyvissä ajoin, että se kerkee maustua. Uuni on kohta lämmin ja laitetaan 200 asteeseen uuniin. 20 minuuttia ehkä ainakin menee. Nam. Meni uuniin 200 asteeseen toisiksi ylimmäiselle tasolle. Varmaan 20-25 minuuttia. No niin, nyt tehdään semmonen kevyt karrikermaviilikastike. Eli tehdään se tämmöisestä sydänystävällisestä, kevyestä, laktoosittomasta kermaviilistä. Ja tässähän tosiaan niin rasvaa vaan 6,0 100 grammassa ja sitten tässä on kuitenkin proteiinia se reilu 3 grammaa per 100 grammaa. Eli tämänhän voi myös, jos haluaa, tehdä toki tuhtimpana. Jos haluaa, niin siihen voi laittaa majoneesia ja vaikka jogurttia. Mutta tässä majoneesissa on ihan hirveän paljon enemmän rasvaa, eli 51 grammaa 100 grammassa, kun tässä on vain 6 grammaa rasvaa 100 grammassa. Mutta vinkkinä, että jos sä haluat tehdä isomman satsin vaikka mökillä, ja että sä haluat, että se säilyy koko viikonlopun, niin silloin tämmöinen majoneesipohjainen kastike on hyvä vaihtoehto. Se säilyy paremmin. Se säilyy kyllä sen koko viikonlopun. Et kyllä mä oon semmosiakin salatinkastikkeita tehnyt. Paljonkin, mutta nyt tehdään tämmönen kevyt kermaviilikarrikastike. Ja tämä kastike on muuten semmonen, että tämän voi myös laittaa esimerkiksi kanasalaattiin, kanapastasalaattiin tai ihan salaattiin, jos on vaikka ihan salaattipohja, semmonen vihersalaattipohja ja vaikka kanasuikaleita, niin tämä kastike sopii myös siihen, mutta tämä sopii oikein hyvin myös dipiksi tai kylmäksi kastikkeeksi ruualle. Elikkä aloitetaan siitä, että laitetaan, tässä on 200 grammaa, niin kermaviili tähän. Ja tämä kannattaa tehdä hyvissä ajoin. Tämä on parempaa seuraavana päivänä. Että se kunnolla kerkee maustua. Mutta ainakin nyt, jos esimerkiksi nyt on aamu, kun mä teen tän, ja mä teen tänään vielä muuta ruokaa, niin tämä tulee siihen kylkeen sitten kylmäksi kastikkeeksi. Sitten laitetaan tämä päätähti. Eli karria. Niin laitetaan karria. Sitä tulee tänne ainakin 1 teelusikallinen.
Noin. 1 teelusikallinen, vähän reilu meni sinne karria, se ei haittaa. Sitten mä tykkään laittaa kurkumaa. Tästä tulee väriä ja mä tykkään tästä. Tämähän on terveellistäkin tää kurkuma, mutta sitä ei välttämättä tarvii laittaa, jos ei tykkää, mutta minä laitan. Että tää kurkuma tulee tänne tämmönen puoli teelusikallista kurkumaa. Voi laittaa halutessaan enemmänkin. Sitten tulee valkosipulirouhetta. Ja sitä tulee kanssa semmonen noin puoli teelusikallista. Noin. Sitten tulee suolaa. Otetaan täältä. Suolaa tulee puoli teelusikallista. Mä käytän siis merisuolaa. Sitten tähän tulee myös sokeria. Voi käyttää myös hunajaa. Mä otan täältä nyt suoraan 1 teelusikallinen sokeria. Voi jättää poiskin, jos haluaa, mutta se tuo hyvää makua. Ja sitten vielä sitruunamehua. Eli 1 teelusikallinen sitruunamehua. Aina happoa. Sitruuna sopii oikein hyvin tähän kastikkeeseen. Siellä on sitten kaikki ainekset ja sitten vaan sekoitetaan hyvin sekaisin. Tää on todella hyvä. Hyvä kastike, kylmä kastike. Vaikka kananuketeille, pyöryköille ja niin edelleen. Tai sitten ihan salaatin kastikkeen. Ja tää tosiaan paranee ja tää värikin vielä vähän tästä kellastuu, kun se on tuolla jääkaapissa. Hyvin sekaisin. Sitten maistetaan. Kerrasta meni. Mä oon niin monta kertaa tehnyt tätä, niin mulla on tuossa omassa reseptivihossa aina nämä reseptivihkoja on kertynyt. Mulla jo, onko näitä jo tämmöisiä vihkoja, mulla on 7. Vuosilta on kertynyt kaikki. Mitä teen, niin mä aina kirjoitan ne, kun suunnittelen, niin myös ylös. Ja nythän ne löytyy sitten täältä mun YouTube-kanavaltakin ne reseptit. Sitten laitetaan elmukelmu päälle. Ja jääkaappi. Ja näin meillä on kevyt karri-kermaviilikastike valmiina. Ja antaa olla muutaman tunnin ainakin maustua, niin silloin se on parhaimman makusta. Nyt laitetaan jääkaappiin. No niin, nyt nämä on ollut täällä 28 minuuttia. Ja huomaa, miten vähän rasvassa on tuo jauheliha, kun ei ole paljon rasvat valunut pellille. Ja kattokaa nyt, miten herkullista. Ai että. No niin, eli 28 minuuttia oli uunissa 200 asteessa. Antaa nyt jäähtyä tässä vähän aikaa ja sitten mä nostan ne tonne tuommoiseen vuokaan folio alle vetäytymään.
Nam nam. No niin. Nyt on tässä mulle tämmönen annos tehty. On todella hyvää ruokaa. Suosittelen tekemään kyllä vaikka juhlapyhinäkin tätä. Ihana kanapinaattipyörykät. Ne on niin täyttäviä, että 3 riittää. Sitten täällä on tätä ihanaa keltaista kylmää kastiketta. Eli se on sitä kevyttä kermaviilikastiketta. Sitten mulla on tässä pikkusen salaattia, kurkkua, paprikaa ja omenaa. Ihanaa omenaa, raikkautta. Ja sitten ihan täällä näin niin pitkäjyvästä riisiä keitetty desin mittaan tämmöiseen rutistin. Ja sitten kumosin tähän, niin saa semmoisen kauniin näköisen siinä annoksesta. Mä en rupea tässä nyt kuulkaa maiskuttelemaan tätä ollenkaan, vaan alan syömään muiden kanssa tätä ruokaa ja herkuttelemaan. Hei, mukavaa kun olit taas mukana. Näin mukavasti yksinkertaisesti saa maukasta ruokaa. Ja tosiaan nämä kanapinaattipyörykät, niin mä oon itse kehitellyt tätä ohjetta. Mä oon tehnyt jo yli 10 vuotta sitten ensimmäisen kerran tätä. Niin nämä on hyviä ja missään nimessä näistä ei saa jättää siis pois sitä sitruunankuorta, kun se on siis se A ja O. Sitä voi laittaa vaikka enemmänkin. Hei, peukuta jos tykkäsit. Kommentoi. Ja tilaa kanavaa, jos et ole aikaisemmin vielä tilannut. Hypeitä! Siellä on semmonenkin kohta, jos tykkäät. Moikka!